Kelaa mulla tuu sellaista, kun vetää viimeisen vitun hiisauksen aamun röökistä ja tulee semmonen vittu yökkö. Semmonen Rölli! Rölli! $50! Nyt tois vittu rölli. Nyt rölli! Nyt rölli! Näytä vittu! Rölli! Tilipitappi tippu vittu rölli soimaan. Ei ränni. Jumalauta! Rölli! Rölli! Tässä tulee hirmuinen rölli. 50. Ei tuu vittu. Ei se anna enempää. Perkele. 100. Ei vittu 5.